Aita korkeutta on nostettu, kun miehet tulevat sitten 60 metrin aitajuoksuun tässä. Ja hieno kilpailu Elmo Lakan suoritus. Toki on se sellainen päällimmäinen, jolla ajatellaan, että miten hän tämän kilpailun selvittää. Meillä ei ole tämän enempää juoksijoita tänne kuin mitä nyt radalle tulee. Että aika moni on lopettanut, ei sille mitään voi. Sieltä mennään Ilari Manninen tänään Otto Seppälän vieressä siellä Jyväskylän kenttäurheilijan Manninen. Heti siinä Lakan kannassa noin etukäteenkin Viktor Kantele Akilleksen juoksija radalle 4. Miska Sundberg näinkin Jyväskylän kenttäurheilijoista. Tähän on totuttu, että JK-miehet finaaleissa, aitafinaaleissa ovat ja heitä on edelleenkin 3. Elmo Lakka, tuo tuttu tervehdys, joka nähtiin jo jälleen tuolla Euroopan turneella, jossa hän kävi juoksemassa, on kilpailu todella ahkerasti. Pyrysantahuhta rata 7 ja Juuso Hassi Oriveden ponnistus löytyy radalta 8. Elmo Lakka ei jäljellä juoksulla jätä mulle mitään mahdollisuuksia, mutta toki aita toiveitakin on lähelle sinne kauden parasta alle 7.70. Elmo pikkusen harmitti häntäkin, ettei ollut noin talkueria ollenkaan. Olisi toivonut täällä 2 kovaa juoksua, mutta nyt mennään tällä 1. Tärkeintä onnistuu heti lähdössä ja päästä siitä hyvään rytmiin mukaan. 60 aidat, se on aika tyly homma, siinä on vain 5 aitaa ja se on nopeasti ohi. Lähdön merkitys on hurjan suuri. Kyllä. Puolassa viimeiset kilpailut, Tampere on viimeinen kilpailu, siinä se hallikausi sitten hänen osaltaan päättyy. Arto Brykkaren ajat ovat vielä ne, joita hän tavoittelee niin tälläkin matkalla niin kuin 110 aidoissa, mutta töitä tekee koko ajan lisää. Aika lailla liikkumatta päästään, he ollaan tässä. Valmiit. Ja nyt valmiit. Ja niin ensimmäisellä liikkeelle, Lakka ensimmäisellä aidalla, vieressä kaatuu aitaa seurakaveri, mutta Lakka tulee hyvin viimeisellekin aidalle ja voittaa. JK:n kaverit ottavat kaksoisvoiton, ei kolmoisvoittoa. Sieltä tulee Ilari Manninen ja on tämän kilpailun 2. 7.70, no niin, Elmo Lakalta ilman muuta kauden parasta osaamista ja tekemistä. Hyvä juoksu tämä Suomen mestaruusfinaali ja voitto. Elmo on kova aitajuoksija, takoo näitä kovia lukemia kerta toisensa jälkeen ja kun nähdään tässä hidastuksessa, niin hyvin pääsee sieltä liikkeelle ja vaikka siinä vieressä seuratoveri vähän kolhii, niin itse tulee varsin puhtaasti ja tekee ehjän puhtaan suorituksen ihan loppusileitä myöten ja sinne hyvä heittäytyminen perään. 7.70, 7.69 oli tähän mennessä se kauden paras. Tämä on sama, niin, 7.69. Pyöristeltiin sinne lähemmäksi sitä. Erinomaista suorittamista Elmo Lakalta jälleen kerran. Hurja mies, joka on kiertänyt tuolla Keski-Euroopassa sitäkin varten, että saa noita ranking-pisteitä sieltä hyvin matkaansa mukaan kohti sitten tavoitetta, joka isoin tavoite on tietysti olympialaiset ja toinen kova tavoite ensi kesänä Pariisin Euroopan mestaruuskilpailut. Se on hyvä tavoite hänelle ja niin vaan painui alle 7.70. Kuuli toiveet täältä Ilari Manniselle hopea 8.02. Viktor Kantele ottaa pronssin Porvooseen Akilles 8.24. Pyrysantahuhta Miska Sundberg, Juuso Hassi ja Otto Seppä. Onnittelut Suomen mestaruudesta. Aloitetaan ensinnäkin ajasta. Sä oot kiertänyt ja nyt 7.69. Varmaan oot ihan tyytyväinen. No joo, yhden juoksun päivä, niin siihen pitää olla tyytyväinen. Yhden juoksun päivä se muuten kertoo sitä, että miesaitureita ei nyt ihan hirveästi ole. Minkälainen mainoskampanja sun pitää saada aikaiseksi, että saadaan noita starttaajia ja nuorempia kanssakilpailijoita? No varmaan jotain pitää kehittää kesään mennessä, että tosiaan saada ratoja täytettyä. Että tänäänkin vedettiin vajailla radoilla, niin ei se mieltä ylennä, mutta että näillä mennään tällä hetkellä. Onko se sinun osaltasi hallikausi nyt paketissa? No joo, mun osalta on tässä, että MM-halle ei sattuneesta syystä niin ei ole tulevaisuudessa ensi viikolla, niin tai mahtuu tuonne listoille, kun siellä olisi vielä Ranskassa ja Madridissa Espanjassa toinen startti, niin mulla jää kausi varmaan tähän. Mites kevät jatkuu sitten pienen huilin jälkeen? Mä alan reenaa varmaan aika lailla saman tien, että yksi kuukausi enempi aikaa reenata itseä kovempaa kuntoa kesää. Arttu Kangas sitten viidenteen työntöön.